Headlong Smart Interaction Service. Kyselyn suorittaminen. Tässä esimerkissä katsotaan, kuinka palvelumme voidaan käyttää kyselyn lähettämiseen omalle kohderyhmälle paneeliin tai asiakasrekisteriin perustuen. Kirjaudutaan aluksi palvelun sisälle ja tarkistetaan aktiivisena olevat kyselyt. Kohderyhmän valinta. Navigoidaan seuraavaksi kyselyn lähettämisen osioon. Tarkistetaan, onko kohderyhmä oikea ja sisällöllisesti kunnossa. Valitaan oikea aktiivinen kysely ja oikea kontaktilista. Tämän jälkeen voidaan lähettää kysely vastaanottajille. Sen jälkeen siirrytään kiinnostavaan vaiheeseen tarkastelemaan, mitä ihmiset vastaavat. Varsin pian kyselyn lähettämisen jälkeen nähdään vastauksien tippuvan palveluun. Muutamassa hetkessä vastauksia on kasassa kymmeniä tai satoja. Tyypillisesti ainakin puolet kohderyhmästä vastaa ensimmäisen 15 minuutin aikana. Tulokset ovat käytettävissä joko välittömästi tai myöhempää tarkasteluasi varten. Tulokset saat tuotua tiedostona CSV-formaatissa Exceliin tai muihin taustajärjestelmiisi. Voit tehdä kyselyistäsi helposti haarautuvia, jolloin vastaajaa ohjataan eteenpäin kyselyssä riippuen hänen edellisestä vastauksestaan. Odotetut vastaukset voivat olla numeerisia, kirjaimia tai vapaata tekstiä käyttötarkoituksesta riippuen. Kyselytä voit käyttää todella useisiin tarkoituksiin. Tiedottamiseen, mielipiteiden mittaamiseen, kokousäänestyksiin, tarkistuksiin, valvontaan, selvityksiin, tutkimukseen tai vaikkapa kilpailuihin. Palvelun merkittävänä hyötynä internetkyselyyn verrattuna on saada ihmiset kiinni paikasta riippumatta. Tuon asian merkitys korostuu esimerkiksi tilanteissa, jossa palvelukokemus halutaan mitata välittömästi palvelun käyttämisen jälkeen. Sovellusalueita löytyy tälle kaikilta toimialoilta. Lisätietoja palvelusta verkkosivuillamme www.smartinteractionservice.com. Kiitos kiinnostuksestasi Headlong Smart Interaction Service -palvelua kohtaan.